tervetuloa uuden luukun pariin! Täällä ollaan meidän joulustudiossa. Tänään on vähän erilainen luukku tiedossa, nimittäin tänään me ei jäädä tänne, vaan me lähdetään kaupungille. Nimittäin tänään mä vietän superkivan joulupäivän. Tai en mä tiedä, kuinka joulunen päivä tässä tulee, saa nähdä. Mutta mä vietän kuitenkin tänään päivän kahden mun seuraajan kanssa. Ja kyseessä on siis Antti ja Aino, jotka on seuraillut mun juttuja tosi pitkään. Ja silloin kun mä tein Periscope-lähetyksiä joka päivä, niin mä aina pystyin luottamaan, että siellä on ainakin kaksi ihmistä. Ja sit mä voin aina luottaa, että mun blogin postauksissa on vähintään kaksi kommenttia. Nimittäin Antti ja Aino on aina paikalla kommentoimassa. Ja ne on niin paljon tsempannut mua, niin kuin moni muukin mun seuraaja. Antti ja Aino on antanut mulle etenkin niin kuin tosi paljon niin kuin sellaista niin kuin, miksi sitä voisi sanoa, puhtia. Toi kuulostaa nyt jotenkin tyhmältä. Mut kuitenkin sellaista puhtia mun tekemiseen, joten mä haluan nyt antaa Antille ja Ainolle jotain takaisin, joten siksi mä vietän nyt tänään päivän heidän kanssaan. Mutta nyt me lähdetään Valtterin kanssa suuntaamaan kohti keskustaa, koska me ollaan taas super myöhässä, tai ei olla vielä, mutta kohta ollaan, ellei me lähdetä. Joten eikä lähdetä tsekkaan, millainen päivä tästä tulee. Nyt täällä on kanssani myös Valtteri. Yeah. Mitkä fiilikset? Hyvä. Älä me harvoin nähdä tähän näin aikasi. Kiellä harvoin nyt yksitoista. Joten pääsy. Mut tästä on ihan superkiva päivä. Nyt me ollaan täällä rautatieasemalla, missä me sovittiin, että me näemme. Ja nyt täytyy etsiä Antti ja Aino. Hello, moikka. Nyt on Ainokin saapunut tänne. Hei. Nyt on koko porukka kasassa ja nyt suunnataan kahville. City käytävään Robertsiin. Starbucksiin. Ja mikä tämä on täällä? Sulla on piikkala. Valtteri on aina, joka syö jotain. Tää on nyt eka kerta, kun mä maistan piparkakkula täällä. Ja mä oon aina ottanut aiemmin Robertsissa ja se on ollut hyvää. Mutta tää niinku... Tämä on ehkä tälleen vähän makeampaa täällä. Mitäs mieltä Antti on? Tätä on maistunut, vaan haistellut. No ainakin uskalla maistaa jotain, kun mua pelataan saturi. No, ei oo ainakaan pahaa. Kiva, ei oo ainakaan pahaa. Nyt on kahvit juotu. Nyt on saavuttu tuomaan markkinoille. Tässä näette mun kesäasunnon. Mitä shoppaillaan? Nyt törsätään. Saa tällaista ilmastuvaa huomaa. Siis mä en muistanut, että Suomen talvi on näin kylmä. Me ollaan kaikki ihan jäässä. Paitsi Aino näyttää Ainoalta, jolla on tosi lämmin. Kun sulla on... Vaan peitän se. Joulutorilta ei nyt lähtenyt mitään mukaan. Mutta jotenkin joulutorilta ei kyllä ikinä lähde mitään mukaan. Kylmä lähti mukaan. Kylmyys lähti mukaan. Epäreilu, että tää pääsee alle 18-vuotiaat ilmaiseksi tai ikäsyrjintää. Ei vaan just hyvä ja kulttuuriasetus taikin. Ei ole. Odotan tältä kokemukselta erittäin paljon Insta-kuvia. No, mielipide näyttelystä tähän mennessä. Siis jotenkin extra living mä oon nyt tosi vaikuttanut tästä. Siis... Silleen, mun mielestä on, kun mä käsin sillä siellä maailmassa nykissä, niin tää on paljon parempi. Siis mua aluksi pelotti, koska niinku se ensimmäinen osuus oli jotenkin niinku ahistava. Tai se oli mun mielestä ihan sika hyvä. Joo, se oli hyvä, se oli hyvä, mutta niinku... se oli ahistava. Joo. Niin mua pelotti, että jos tää kaikki on tommoista ja mulla tulee paha mieli. Mut niinku nyt on ollut kyllä kivaa. Niin mitä tässä nyt oli? Sitruunaraava. Niin kylläpä haisi sitruunalle. Kaukaisin. Siis mä en tiedä niinku mikä niinku pakko meillä on, niin mulla tulee aina tällainen olo. Mulla tekee niinku mieli vaan kiputtaa ja paiskaa nää kaikki niinku juossa, niinku käsipajossa ja niinku vaan vetää nää kaikki tossa lattialle. Mä niinku tiedän niinku mikä niinku sisäinen paha piru mun sisällä elää. Siinä on Valtteri isolla molo päällä pipa, joka mahtuisi sen isoon päähän. Tuliks hyvä Insta-kuva? Joo. Yeah. Jotenkin meillä kaikilla neljällä on kohta samat Insta-kuvat vaan.
millaisia tunteita tämä taideteos nyt teissä herättää? Instahtavia. Nyt on Kiasma kierretty ja mielipide oli, että... Ihan sika hyvä. Oikeesti mä oon jotenkin niinku tosi yllättynyt, että se oli niinku näin hyvä. Siis täällä tulee jotain tällaista... Mä en tiedä, onko tämä lunta vai onko tää niinku vettä? Ei se voi olla vettä, jos täällä on miinus 13. No, tää on jotain tällaista niinku... Hilettä. Kyllä. Hilettä sataa. On kiva mennä kokeilemaan jotain uutta. Ja me ajattelin mennä kokeilemaan jotain uutta ja mietittiin, että mennään tonne Memphikseen. Kun ollaan kuultu, että siellä on kolme tosi hyvät burgerit ja epäilät ranskalaiset. Lopeta. Siis otin avokado. Lopeta nyt. Siis Valtteri otti perus deluxen. Koska se on iconic, niin kuin mä. Mut mä otin avokadoburgerin. Mä olin terveellinen. Älä, koska mä olin terveellinen. Tää näyttää niin terveellisellä. Nyt ollaan matkalla meille. Kuvataan yhdessä video. Sos, Antti ja Aino oli hommanneet lahjan mulle ja Valtterille. Ja niin kun, tää on nyt niin kun sos. Ennen näkemätön lahja tiedossa. Lahki, ei! Ei, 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 ei. Tan, tan, tadaa. Sos! Lahki sos! Siis onks mun feivei? Niinku kyllä. Mä kirjaimesti juuri. Ja tässä ei oo niitä oransseja. Kaupassa kun me oltiin. Viime lauantaina olin ihan, että voidaanko ostaa dummaleja. Sitten oli, no ei nyt viitti. Koska elän näille liilaille. Niinku jep, kiitos. Ihan sika. Kiitos. Kiitos paljon. Ollaan alkamas kuvaa video. Antin ja Ainon kanssa. Jee. Jännittävää. Hyvä, että mulla tuotte siellä taas silleen. Näytätte siltä niinku toisitte hautajaisissa. Hello ja tervehdys täältä Lontoosta. Niin kun olin tuossa editoimassa tätä kyseistä videota teille ja sitten huomasin tällaisen pienen saatanoinnin. Nimittäin en tiedä mihin tuo loppu videomateriaali tuolta kyseiseltä päivältä on kadonnut, mutta sitä ei ollut tuossa koneella enää. Mutta eipä siinä videomateriaalissa nyt hirveästi mitään jännittävää ollut. Me kuvattiin Antin ja Ainon kanssa yhteisvideota ja sitten annoin heille pienet joululahjat. Ja ylläri, he saivat lahjaksi NAK-tuotteita. Ja sitten heidän olikin jo aika lähteä koteihinsa suuntaamaan, koska kello oli jo tosi paljon. Mutta harmittaa, että noi videomateriaalit katosi jonnekin, mutta ei voi mitään. Sitä on turha murehtia. Ja vastineeksi mä voin ehkä kertoa kuulumisia täältä Lontoosta. En tiedä kuinka moni tiesi, että ollaan täällä tällä hetkellä lomailemassa. Mutta ainakin kaikki mun blogia seuraavat. Sekä mun Instastoria katsovat. Päivitän siis Instastoria. Niin... Ole hiljaa. Olen päivitellyt sinne vähän fiiliksiä ennen matkaa ja nyt Instastoriin on joka päivä laittanut paljon kaikkia materiaaleja, koska on siis vaan tykästynyt Instastoriin todella todella paljon, joten oikeastaan snappia en enää päivittele, joten jos haluaa mun fiiliksiä seurata reaaliajassa, niin kannattaa suunnata seuraamaan mua Instassa, eli @jannenaakka. Mutta täällä Lontoossa on mennyt tosi hyvin, näytän räjähdykseltä, nimittäin nyt on täällä ilta, kun mä tätä pätkää teille kuvailen. Täällä on Valtterin kanssa kierretty tuolla ympäri Lontoon katuja ja tehty kaikenlaista. Ollaan käyty katsomassa vähän jotain nähtävyyksiä, ei vielä hirveästi olla enemmän shoppailtu, mikä oli vähän niin kuin tämän matkan tarkoituskin. Ja ollaan kuvattu täältä teille vlogisarjaa, minkä näette sitten heti ensi vuoden alussa. Mutta täällä on kyllä mennyt tosi hyvin ja on ollut niinku ihan superkivaa ja jotenkin täällä vaan tulee niin sellainen joulufiilis, koska niinku täällä on noin jouluvalot, ne on oikeesti Lontoon jouluvalot. Niinku. Mutta oikeastaan niin makeeta olla täällä, koska mä oon aina ihan niinku tosi nuoresta pienestä asti haaveillut, että mä saisin olla Lontoossa joulun tienoilla ja nykissä, niin nyt pääsen toteuttamaan tämän toisen unelmani, eli olla täällä Lontoossa, koska täällä vaan jotenkin, mä vaan rakastan tällaista kaupallista joulua. Eli enemmän tällaista ihan rentoa hengailua ollut täällä Lontoossa ja
Itse asiassa huomenna Antti Holma tulee tänne meidän hotellihuoneeseen. Nimittäin kuvataan Antin kanssa videota teille. Senkin näette sitten myöhemmin ensi vuoden puolella. Mutta joo, tällä Lontoossa menee hyvin. Ja tällainen luukku tällä kertaa. Sori tästä pienestä mokailusta. Mutta ehkä tämä seuraava arvonta korvaa kaiken. Ehkä te jo tiedätte, mitä on luvassa. Nimittäin tässäkin luukussa arvataan mun verkkokaupan tuotteita, eli NAAK-tuotteita, ja sinne pääsette klikkaamalla tuolta. Vai onko se tuolla puolella? Mä taas unohan, kummallakohan puolella se on. No, ihan sama, kuitenkin sieltä klikkaatte ja menette mun verkkokauppaan. Linkki löytyy myös tuosta alta. Valitsette teidän lempparituotteen ja kirjoitatte tonne kommenttiboksiin sen teidän lempparituotteen nimen, niin osallistutte arvontaan, missä yksi onnekas sitten voittaa tämän tuotteen itsellensä. Mutta mä näytän jotenkin tyhmältä ja mua vajottaa, koska kello on jo paljon. Mä taidan lähteä nukkumaan. Mutta nähdään. Moi moi!